isänmaan etua on myös se, että huoltovarmuus turvataan tässä maassa myös jatkossa. Niin kuin edellisessä puheenvuorossani jo totesin, se on ollut maalaisliitto keskustalle kautta historian ruisleipäpolitiikkaa. Tämän maan ainut agraaripuolue, joka on huolehtinut siitä, että maakuntien Suomi pysyy elinvoimaisena. On pakko puuttua siihen, mitä te edustaja Kettunen tuossa aikaisemmin puhuitte. Minä tasan tarkkaan kyllä tiedän, että mikä teidän oma linjanne on, mutta se, että miten poliitikko vaikuttaa, niin se mitataan siinä, että miten hän käytännössä toimii. Valitettavasti 2019-2018, kun tehtiin tätä ilmastopaperia, mihin vaadittiin joka ikistä puoluetta sitoutumaan, että lähdettäisiin tekemään Suomeen kireempää ilmastopolitiikkaa, niin kaikki muut puolueet, myöskin keskusta, sitoutuivat tähän paperiin. Me perussuomalaiset jäätiin siitä ulkopuolelle. Meitä haukuttiin, että mikä paha puolue te olette, kun ette tule siihen mukaan. Mutta me tiedettiin, että jos me siihen paperiin sitoudutaan, niin me laitetaan nimi alle sellaiselle politiikalle, mitä Sanna Marinin hallitus tällä kaudella on tullut toteuttamaan. Me laittaisiin näin kireelle politiikalle hyväksyntä, ja oikeastaan tuon paperin vuoksi tämä istuva hallitus tiesi, että heillä on näille ilmastopoliittisille tiukennuksille laaja tuki eduskunnassa, koska kaikki muut puolueet, perussuomalaisia lukuun ottamatta, sitoutuu tähän uuden ilmastopolitiikan linjaan. Kaikki puolueet perussuomalaisia lukuun ottamatta hyväksyivät tänään uudet ja entistä tiukemmat päästövähennyslinjaukset. Olen todella tyytyväinen, että me pystyttiin 8 puolueen voimin tekemään yhteiset linjaukset. Suomen maakohtainen tavoite on vieläkin tiukempi. Tämä on hyvä linjapaperi tulevaisuuteen, jonka pohjalta päästään siihen, että Suomi on toivottavasti hiilineutraali jo 2035 ja 2035 jälkeen hyvin nopeasti hiilinegatiivinen. Vain yksi oli joukosta poissa. Perussuomalaiset pitävät alueellisia päästövähennysvaatimuksia sekä tehottomina että vahingollisina. Eurooppalaiset maksavat epäsuoraa saastuttamistukia Kiinan kaltaisille talouksille. Ja lopputulos on se, että työpaikat karkaavat Suomesta, asumisen ja liikkumisen kustannukset nousevat tavalliselle pienituloiselle ja keskituloiselle ihmiselle, mutta ilmaston kannalta vaikutus on todellisuudessa negatiivinen. Te omassa puheenvuorossanne menitte väittämään, että keskusta on tällä hetkellä ainut agraaripuolue. Mitä te sanoisitte niille äänestäjille esimerkiksi Oulun vaalipiirissä, josta me molemmat tulemme? Kun sieltä on tullut näitä maatilavierailukutsuja, missä on käynyt, kun tilalliset ovat vaihtamassa puoluetta sen takia, että te ette ole seisoneet heidän takana, niin heillekö te sanoisitte, että itse asiassa, riippumatta kaikesta siitä, mitä tällä vaalikaudella on tapahtunut, niin me olemme teidän puolueenne ainoa agraaripuolue. Mä en ainakaan kehtaisi tehdä niin. Ja tällä hetkellä me nähdään, Ylen uusi maakuntakohtainen galluppi osoitti, että nyt aika historiallista perussuomalaiset oli mennyt ykköseksi Oulun vaalipiirissä. Se on eri asia, että mitä mieltä henkilö itse on, että miten asiat ihannemaailmassa pitäisi olla, mutta toinen asia on se, että mitä on valmista tekemään sen eteen. Ja sen sijaan, että te arvoisa edustaja Kettunen olisitte kritisoineet oman puolueenne väärää linjaa, asettuneet poikkiteloon, jotta teidän puolueen linja voitaisiin muuttaa, että se ei komppaisi vihreitä kaikessa siinä, mitä he ovat tällä kaudella hallituksen kautta vetäneet läpi. Te olette sen sijaan kehuneet jatkuvasti joka yhteydessä tässä salissa sitä politiikkaa, mitä keskusta tekee. Mikä on ollut ajamassa turvetuotantoa alas, mikä on ollut nostamassa esimerkiksi polttoaineen hintaa ja niin edelleen.